Hei, tervetuloa taas mukaan seuraamaan Markon ja minun jutustelua. Me jatketaan siitä, mihin me viimeksi jäätiin. Me käsiteltiin viime jaksossa vähän sakroja. Me päästiin ykkös-, kakkos- ja kolmossakraan ja sitten me sujuvasti jatketaan tästä eteenpäin. Ole hyvä, Marko, ja jatka. Moi. Neljäs sakra on sydänsakra ja tuossa, niin kuin nimikin kertoo, se on rintakehän keskiosassa. Sitten voitaisiin sanoa, että se on rakkauden ja myötätunnon keskus. Mitä vaikutuksia tai vaikutusalueisiin tulee, niin vaikuttaa sydämen verenkierron ja keuhkojen kykyyn toimia. Mitä siihen sakran toimintaa tavallaan myöskin se yhdistää myös tämän ylemmät sakrat ja alemmat sakrat tavallaan, kun ne kaikki vaikuttaa kaikkeen. Niin ja ennen kaikkea, mikä on semmoinen aika iso juttu, niin ennen kaikkea opettaa rakastamaan elämää sen kaikissa muodoissaan ja tasapainottaa ja auttaa hyväksymään itsensä ja muut sellaisen kuin ne ovat. No, tavallaan se sydänsakra on aika merkityksellinen niin kuin monessakin. Yksi, mikä vielä unohtui mainita sanoa, niin antaa tavallaan niin kuin mahdollisuuden henkiseen kasvuun. Se on niin kuin hyvin tärkeä sen tiimoilta. Ja, osaisin tuohon vielä sanoa, että ja sitten sydänsakrassa, jos on niin sanottua epätasapainoa, niin sehän tietysti ihmisestä näkyy päällekin päin jollakin tasolla on ihmisen, ja tavallaan äskeiset jutut ei niin toteudu ja aiheuttaa kaikenlaisia tuntemuksia sydämessä, kaikenlaisia hengitysongelmia ja kaikenlaisia tällaisia, jos siellä ei ole niin kuin asiat kunnossa. Että se on niin kuin tavallaan hyvinkin merkityksellinen sakra. Niin Sen, se on niin kuin kaiken keskus tässä meidän se on kropassa. kaiken, niin, yhdistää ne alemmat ja ylemmät sakrat, ne on tavallaan semmoinen kaiken. Se, ja siellä meillä kaikilla on kaikenlaisia vanhoja kuonia sun muita juttuja, mitkä ei välttämättä sinne kuulu enää, mutta sinne ne vaan pyrkii kerääntymään. Aika harvassa on ihmiset, millä ei ole sydänsakrassa mitään, niin kuin kun teen noita hoitoja, niin sanottua energeettistä epätasapainoa, että sieltä yleensä löytyy, se on sieltä niin kuin harva kuivin jaloin sen sakran kanssa selviää, että se heijastuu ihmisissä kyllä ulospäinkin, että silloin kun siellä sanotaan, että alhaalta sakrat on suurin piirtein niin tasapainossa ja sydänsakra, niin kyllä se näkyy päälle päin, että se näkyy naamasta. Se on varmastikin näin, kyllä. Kyllä. Sitten voitaisiin mennä kurkkusakraan, niin on taas tämmöinen sakra, että se on niin sanottu sakra, minkä silloin kun se on kunnossa, tai sanotaan, että silloin kun se on epäkunnossa, niin tai siis ei ole tasapainossa, niin tämmöinen ihminen, se ei pysty tuomaan asioita ihmisille, kenelle pitäisi tuoda julki. Eli hän ei pysty puhumaan sitä omaa totuutta, oli se syy sitten mikä tahansa. Että hän joutuu nieleskentelemään niitä asioita. Ja sitten vastaavasti myös se voi olla myös tällä päin, että on ihmisille, jos on kurkkusakrassa niin sanottu ongelma, niin läheiset ihmiset tai ihmiset, kenet tälle ihmiselle pitäisi pystyä puhumaan, niin hän ei pysty ottamaan vastaan. Tällaiset, nämä on niin sanottuja epätasapainon merkkejä. Sellainen ihminen, kenelle se kurkkusakra on todella auki, niin että ääntäkin tulee ja se vaan toimii, sanotaan näin päin. Että valitettavasti on paljon ihmisiä, kenelle siellä, jos joutuu nieleskentelemään tarpeeksi pitkään, niin se sakra alkaa olla niin tukkeessa, että sitten mitä se aiheuttaa kurkun tienoilla oikeastaan vähän niin kuin kaiken näköisiä haasteita. Ja kilpirauhanen on kurkkusakran kohdalla, että siellä kilpirauhasongelmat voi mahdollisesti liittyä tällaisiin ja tämmöiset haasteet, että se on itseilmaisun tärkein keskus.
Ja kuten sanoit, niin tämä on kyllä tosi monelle yleistä, mutta se on kuitenkin mahdollista, että siitäkin pääsee pois. Tai pystyy sitten Joo. hoitaa ja tasapainottamaan sitä kurkkusakraakin. Kyllä, se vaatii myös vähän duunia, niin kuin kaikkien noiden sakrojen hoitaminen, ettei se niin kuin tosta noin vaan tapahdu mikään. Siellä jos sulla lyhyesti sanoisit kurkkusakrakin, niin se luo tavallaan sen vahvan rakkaudellisen yhteyden muihin sitä kautta, että se pystytään niin kuin, silloin kun se kurkkusakra toimii, niin se toimii kahteen suuntaan, niin silloin se ihmisten kanssa kommunikointi eikä tapahdu mitään turhia juttuja sen takia, että ei asioita pysty sanomaan. Mm. Hyvinkin tärkeä sakra. Siellä on monet vaan joutuu nielemään syystä tai toisesta kaikenlaisia. Ja sitten kun sitä tarpeeksi pitkään jatkuu, niin sieltä ei oikein lähdekään sitä mitään. Että sit se on, sekin kuuluu, ennen kaikkea se kuuluu päällepäin. Joskus kurkkusakran huollossa niin sanotussa, kun sieltä on ainetta saatu, niin tuntuu, että ihmisen äänikin muuttuu muutaman oktaavin kirkkaammaksi. Että sieltä kun saa aukeamaan, niin se kyllä vaikuttaa. Eikö tämä vähän niin kuin, tuli mieleen semmoinen ajatus tässä, että tämä on aika monen kiltin tytön ja pojan ongelma. Se on todella ongelma. Ja sit jos on, mikä sit sitä ongelmaa saattaa lisätä, että jos on niinku todella vahvoja ihmisiä ympärille, kenelle ei kestä sanoa mitä tahansa, niin silloin se aiheuttaa vielä tuplaa ongelmaa sinne suuntaan. Kyllä, kyllä. Sitten jos mentäisiin kolmanteen silmään, se on tuossa Tässä. fyysisesti, se on silmien yläpuolella keskellä. Ja Joo. tämä on tämmöinen keskus, että täällä tavallaan saadaan niin sanotusti yhteys ylempiin osastoihin ja sitä joillakin tämä kolmas silmä kun aukeaa, niin vaikka silmät on kiinni, niin se tulee aivoihin tulee niin tiettyä, joillekin tulee värejä, joillekin tulee selvänäköisyyttä, joillekin tulee selväkuuloisuutta ja lyhyesti sanottuna intuitio aukeaa. Silloin kun kolmas silmä aukeaa, se liittyy siihen intuitioon, että se saattaa joku asia, mitä ei joku voi edes tietää, niin se vaan tietää sen asian. Se tavallaan silloin päässään sellaisen aarrearkkuun kiinni kuin niin sanottu korkeampi tietoisuus. Sehän on täällä kaikki maailman tietohan on jo olemassa, että kuka sitten vaan pääsee sinne sitä salaista arkkua lonkottamaan, niin se on kyllä ihan, että todennäköisesti nämä suurimmat keksinnöt ja tällaiset esimerkiksi taiteilijat, niin ne todennäköisesti täältä intuition korkeamman tietoisuuden kautta saavat sen tiedon, niin sitä kautta pystyvät ammentamaan sen sieltä tuo vaan niin tähän päivään. Ja se toimii todella monella eri tavalla. Että esimerkiksi itselläni, niin minä en näe koskaan mitään. Minä olen ihmetellyt, että tämä kolmas silmä ihan kiinni, mutta nyt loppupelissä niin olen miettimään ja viisaampia kuunnellut, niin minulle tulee vaan se tieto, minä en vaan niin näkyyn enää. Joku näkee pelkkiä värejä, niin kuin esimerkiksi sakroissa, jokaisella sakralla on oma värinsä. Joku saattaa tehdä energiahoitoa, se näkee punaista ja vihreitä ja mikä milloin. Ja se tavallaan sakran värit tulee aina jokainen omanlaisen. Sitä on niin monella tavalla, että meillä on intuitio on se sana, mikä liittyy siihen kolmanteen silmään. Mulla tietysti, kun mä teen niitä tulkintoja, niin mulla on myös vähän sellainen sekamelska, mikä sieltä sitten, no se on väärä sana sanoa sekamelska, mutta kuitenkin, että joskus näkee ihan selkeitä kuvia ja joskus tulee tuntemuksia ja se välillä näkee semmoista niin kuin ihan filminauhaa sitten, että joku ihminen kysyy jotain, niin se vaan tulee tuohon. Kun näen niitä fyysisillä silmillä, vaan mä jotenkin näen vaan sen. Se on jännä tunne. Mutta mä uskon, että kaikilla mahdollista. Joo, se itse minun tapauksessani, esimerkiksi jos mietin jotain kaukohoitoa, niin minulla se tulee näin, että minulla tulee joskus joku asia mieleen. Joskus, jos vaikka kiputiloja, minä tunnen kivun omassa kehossani, että tämä niin toimii niin monella tavalla, että ei siihen varmaan ole sellaista niin olemassa yhtä oikeaa. Että se on jokainen, kysymys on siitäkin pitkälle, että kuka sitä kuuntelee ja kuka sitä, joku ei tiedosta sitä ollenkaan, näkyy mitä tahansa, mutta se ei
Se on tietysti oma valinta siinä mielessä. Mutta aika hyvä työkalu, tai sanotaan että erinomainen työkalu moneen asiaan. Kyllä, allekirjoitan tämän kyllä täysin. Sitten mennäänkö tänne päällä? Joo, se on tämä Kruunusakra. kruunusakra, se aukeaa niin kuin ylöspäin ja niin kuin lyhyesti sanottaisiin, se on kanava kaikkeuteen. Tuossa tavallaan se, jos puhutaan niin kuin esimerkiksi, ja palaamme tuo juurisakraan, sehän on niin kuin meillä aukeaa alaspäin, että me osataan heti maasta sitä energiaa ja näin. Tässä kruunusakrassa on just päinvastoin, että tämä niin kuin aukeaa tuonne ylöspäin. Sitten yksi mikä semmoinen merkille pantava, niin se yhdistää kaikkien sakrojen energiat taas toiseen, kun ne on niin kuin energiakeskuksia, ne pyöriteilee, se niin kuin yhdistää tämän koko setin, että se tekee meistä loppupelissä niin kokonaisia. Että erittäin tärkeää. Se nyt on vaan, että se nyt ei ihan aukea nuorella iällä, että se yleensä ihmiset, kenelle kruunusakra on auki, niin se rupeaa vasta niin aikuisiässä rupeaa. Tietysti on lapsia, mitkä on selvän näköisiä jo lapsesta lähtien, mutta kuitenkin pääsääntöisesti se, niin kuin, se että tarvitsee tulla sellaista henkistä kehitystä pikkasen ennen kuin se rupeaa. Pitää saada niin sanotusti ne alemmat sakrat jollakin tavalla niin aukeamaan ja järjestykseen, että se ylemmät sakrat on niin kuin mahdollista lähteä aukeamaan. Siinä on niin kuin lyhykäisyydessään. Kaikki sakrat on nyt käyty läpi, mutta mitäs sitten Marko, jos joku kuulija täällä nyt huomaa, että hänellä on nyt jotain ongelmia tai hän epäilee, että hänellä on jossain sakrassa tai joissakin sakroissa ongelmia, niin miten hän nyt kannattaa menetellä? Miten sä voisit auttaa? No, nyt itse olen tehnyt kaukohoitona ja lähihoitona niin sanottua sakran huoltoa tai puhdistus. Kaukona tai lähinnä niin tavallaan, jos lähinnä tehdään, niin näin, että me niin lähdetään sakra kerrallaan, lähinnä sieltä, missä on niin eniten epätasapaino, millä yleensä sieltä liikkeelle. Sitten niin ohjaan tätä asiakasta näin, että esimerkiksi jos on vaikka sydänsakrasta kysymys, niin ajattelemaan, että hengittää niin ulos siten, että ajattelee, että sieltä jokaisella uloshengityksellä lähtee sieltä kehosta sitä kuonaa ja kaikkea, mitä siellä ei enää tarvitse olla. Ja se aiheuttaa pikkasen haasteita, että se keho ei välttämättä niin kuin halua päästää siitä irti, että se pyrkii vähän niin kuin keho jarruttamaan. Ja sieltä tulee mitä tulee, niin kuin tunne käsien välistäkin, että sieltä lähtee. Ja monesti joutuu kannustaa, että nyt hengitetään, että se keho vaan jarruttaa sitä. Ja sitten kun sieltä lähtee mitä lähtee, niin sitten taas vastaavasti sen jälkeen säännöt muuttuu siinä määrin, että sitten ajatellaan näin, että sisäänhengityksellä siihen sydänsakraa, siihen otetaan sitä valoa tai rakkautta, mitä se on siinä kohtaa niin kuin vaille. Ja se, tavallaan sehän ei lähde minusta, me on vaan niin sanottu kanava, tai kun tämä koko maailma on täynnä sitä itseensä rakkautta ja valoa, niin se niin kuin tavallaan se toimii kanavana ja tätä kautta saadaan niin kuin sakra niin kuin tavallaan puhistettua ja sinne saadaan just sitä energiaa, mitä se tässä kohtaa. Me ei voi vaikuttaa siihen, mitä siihen menee, vaan se ihmisen oma sakra ja se oma keho, se ottaa just mitä sinne tarvii siinä hetkessä. Ja on tietysti sellaisia, no netti on täynnä kaikenlaisia konsteja, millä voidaan sitä sakraa aktivoida tai tehdä tällaisia juttuja. Mutta tämä on niin kuin, mitä me olen itse käyttänyt ja mielikuvaharjoittelulla ja tiettyjen asioiden tekeminen on niin tähän. Mutta tuo sakrapuhdistus me on niin todennut, että sen hoidon jälkeen se ihminen lähtee yleensä, tuntuu, että niin persoonakin pikkasen muuttuu valoisammaksi ja tällaista. Ja yleensä kurkkusakra, kun saadaan aukeamaan, niin oktaavin tai parisen ääni muuttuu kirkkaammaksi ja olemus. Että perästä on niin sellainen kuulunut aika rajuja mullistuksia tapahtunut ja positiiviseen suuntaan sit elämässä, kun saatu tavallaan sen elämän energia sakrojen kautta virtaamaan. Tällaisia konsteja. Joo, ja eikö se ole ihan turvallista, että ei siinä mitään pahaa pääse, että jokainen ihminen, joka tulee sulle hoitoon, niin hän saa just sen, minkä hän sillä hetkellä Joo, ei se ottaa.
niin se keho ottaa sen ja me on niin puhas kanava kuin vaan voin olla, että siinä ei tule niin sanottua minun energiota siihen mukaan. Että jos me en olisi niin kunnossa tai en olisi balanssissa, niin me tekisi tällaista hoitoa sillä hetkellä, että se pitää olla myös vastuu siinä. Ettei vahingossa, jos me on, niin kuin, on mieli mustana tai mitä tahansa, ettei se vahingossakaan pysty siirtymään. Että me on vain niin puhas kanava tässä välissä kuin mitä vaan voin olla. Ja hei, nyt tuli mieleen sellainenkin asia, että onko sellaisia ihmisiä, jotka eivät voi ottaa vastaan näitä sakrahoitoja, esimerkiksi lääkkeet, huumeet tai jotain tämmöistä, tai henkistä. No, minä sanoisin näin, että lääkkeet, tai sanot huumeet, alkoholi, niin en lähtisi tekemään, kun siinä on vähän sellaiset isommat voimat takana, että se saattaa sitten tehdä harmia enemmän kuin vähemmän. Ja nyt lääkkeistä, kaikillahan meillä enemmän tai vähemmän on jotakin lääkkeitä, että niin kuin normaalit lääkkeet, niin siinä ei pitäisi olla mitään. Monesti jos on tehnyt energiahoitoa, niin on kuitenkin ihmisen kanssa jutellut jonkun aikaa, niin kuin vähän kuulostellut, että millä ajatukset tämä ihminen niin kuin on ja mitä hän niin kuin ajattelee tästä, ettei tule sit, niin kuin pettymykseen tai muuta. Että minä niin kuin toistaiseksi on niin kuin törmännyt sellaista. Tosin minullakin se tulee tavallaan se ohjaus minulle itsellenikin, että jos sieltä tulee niin kuin punaista valoa näytetään, niin me siinä tapauksessa rupeaa sitä tekemään kuitenkin. Niin periaatteessa niin kuin voi toimia kyllä, että sillä energiallahan ei pysty niin kuin hajottamaan mitään eikä sellaista, koska se ihmisen oma korkeampi tietoisuus on siellä jarruna, että jos siellä on joku, että nyt ei voi ottaa, niin silloin ei vaan voi ottaa. Totta. Mutta mahtavaa, hei. Kiitos hei Marko näistä kaikista selvityksistä. Ja mä laitan tähän videon selvitykseen Markon yhteystiedot, eli mistä sä saat, jos sä kiinnostut, niin mistä sä saat Markon kiinni, ja voitte sitten yhdessä sopia, että koska se hoitoajankohta mahdollisesti olisi. Mutta kiitos tuhannesti. Oli kiva keskustella sun kanssa näistä asioista. Itsellesi. Kiitos, kiitos. Ja katsotaan, mitä me tästä seuraavaksi sitten vielä tehdään, että pieni varoitus, näitä videoita on tulossa lisää. Kiitos. Joo. Moi moi. Kiitos. Moi moi.